Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. And I want it all, from the lights to the mistletoe. Tell me one thing. Meillä on pojat koulussa ja mä ajattelin, että teen yllätyskun tuoda kotiin. Niin, ja vähän vipareita. Mä tykkään ihan hirveästi vipareista, niin mä jätän taikinaan sille, että saadaan sitten omiakin vipareita, mutta heti koulun jälkeen ei välttämättä jaksa, niin sitten kylläkin mä myös niille jonkun verran. Mitäs vaan ihan uunituoreita vipareita sitten, kun ne tulee koulusta kotiin. Ja tämmöistä poika-ukkelit. Mä aika mietin, mä olisin tehnyt niille molemmille tällaiset, mutta sitten mä tekin jotkut pienempiä vipareita, sinne saa itse valita, mitä ne haluaa tehdä milläkin. Mä otin sitten tämän. Mielestäni tämä on ihana mallinen. Mä tykkään tästä. Tämä on mun mielestä kauneimmasta. Mä ootan, mä pääsin tekemään sitä taloa. Mä haluaisin senkin saada mahdollisimman pian tehtyä. Mulla on se ohje, minkä mä saan Denniksen äidiltä, mikä on niin kuin Denniksen lapsuuden tiparkakkutalo, niin mä teen sen sitten. Äli vielä yhden kerran tekee näin. Se vielä kokeilla. Oi, kui ihana. Sitten täällä on tämmösiä muotteja, mistä sä voit valita, minkä muotoisen piparin sä teet. Täällä on tämmönen ukkeli. Sitten on tämmönen iso poro tai hirvi. Ja sitten on aaltomaljakko. Siitä sä teet. Ja sitten on, kato, pieni enkeli. Enkeli piparissa. Sitten on pupu. On tähti. Sitten on possu. Sitten on kuusi. Auto. Ruskamuikkunen. Täällä on auto. Sitten on ne pienempi poro. Sitten on, mikä tää on? Hyvyyte. Joo, pääkallo. Nyt on iso sydän. Mikä sä haluat tehdä? Enkeleitä. Okei. Näin. Ups, painetaan. Kato, siihen tulee enkeli. Odotetaan kohta ne siitä pois, painetaanko monta enkeliä? Yksi, kaksi, kolme. Haluatko sä painaa? Joo. Oh, yksi enkeli juttusi. Noin. Hyvä, Vella. Just noin. Sitten voidaan laittaa tuohon. Nyt se menee vähän sen päälle. Jos tehdään tänne kohtaan, missä on tyhjää. Siihen voit painaa. Oi, ku hienosti. Ja sinne. Pitää painaa oikein kovaa. Näin, ja sit painaa kovaa, että jos sun pöytään astuu, niin se leikkaantuu. Noin. Noin. Sit meillä on jo... Töiki! Ja pitää mennä uuniin. Uuniin. Niin, laitetaan ne uuniin. Nami! Nami. Ei saa liikaa syödä taikinaa, muuten voi tulla masu kipeeksi. Katsotaan, ei voi kipeä nuoleen. Ei ole vielä, mutta voi tulla, jos syö liikaa taikinaa. Katsot. Kumma. Se on vielä vähän lämmintä. On se vähän lämmintä. Ja ensimmäisistä pipareista aina vähän palaa reunat. Mutta ei se mitään. Ne on silti ihan hyviä. Ne on itse tekemiä pipareita. Onko hyviä? Haluaisitko laittaa niihin vähän koristeita? Ei, ne pysyy jo lukuisessa, joo, ne koristeet. Mutta meillä on semmoista valkoista tai eri värejä, mitä voi laittaa siihen. Haluaisitko semmoista? Haluaisin tuota, näin kyllä. Joo, haluatko sä tänne hakea semmoista koristusta? Ei. Ei joulukuusesta, vaan semmoista toista. Saanko aiti näyttää? Okei. Okay. Tästä pursatetaan. Mä luulen, että sä tykkäät, että on semmoista aika makeeta. Oho.
makeeta. Sä voit maistaa siitä eka, mitä se maistuu. Tai sinä! No niin. Voi tehdä, kato, kaikki eri juttuja. Voi tehdä vaikka tänne päihin tämmöset pilkut. Tosi hyvä. Tosi hyvä. Se on tämmöistä koristusta. No, tämä on hieno. Se on tosi hieno. Siellä toisella puolella vähän jauhoa, mutta se ei haittaa. Teitkö sä isille jonkun? Tein isille. Minkä sä teit isille? Toi, iskä! Toi iskä. Täällä olisi sulle piparia. No, minä söisin. Vella sanoi, että tämä on sinulle. Oi, ihanaa! Se on sulle. Saanko syödä sen heti? Toki. Kiitos. Tein on hyvä. Ei siitä taikinasta tule lasu kipeeksi, jos sitä syö liikaa. Kyllä näistäkin varmaan, jos syö liikaa. Hienoja pipareita olet tehnyt. Hyviä.